Remo täällä ja on tullut aika jatkaa Sly kolmosen vetämistä kakkosjaksolla Jyrinää Australiassa. Ensimmäinen jakso saatiin hoidettua ja tästä videosta tulee varmasti sitä lyhyempi, koska nyt ei ole mukana tätä lopun alkuprologia tai muitakaan kaikenlaisia selittelyitä taustoista sun muuta. Niin sen myötä voidaan edetä suoraan tähän jaksoon pikkuhiljaa. Elikkä jos kaipaatte taustoitusta tälle sarjalle täällä kanavalla, niin kattokaa vähän sitä alkua siitä edellisestä Sly 3 jaksosta. Tästä jakso 2 mulla ei sinänsä ole muuta sanottavaa tähän alkuun, paitsi että tää itse asiassa on mun vähiten suosikki näistä Sly 3 jaksoista, mutta ei se paljon sano, että mä en oikein tarkkaan osaa sanoa, että mikä se oikein on se syy tähän, mutta ne erot on kuitenkin pieniä, joten elikää nyt siitä välittäkö. Mä nyt sanoin sen vähän taustoituseksi tähän ennen kuin aloitetaan tää jakso. Mutta nämä Australian takamaat, mitä tässä jaksossa esitetään, niin nämä avas mahdollisuuden kaikenlaisille mielenkiintoisille ja samalla vähän realistisemmille temppuradoille, joita Sly voi sitten vedellä tässä näistä kaivoksista ja kalliolouhinnasta johtuen, että siellä on kaikenlaisia semmosia maamerkkejä, mitä siellä voisi niinku ihan oikeastikin olla. Sen lisäksi nämä tehtävät tässä jaksossa on aika monipuolisia, se on plussaa huomattavasti. Ehkä se, mistä tää jää vähän vajaaksi, on, että se operaatio on vähän, tai siis niin, siihen varmaan päästään sitten, kun se operaatio koittaa. Joten lähdetään liikkeelle. Sly 3 jakso 2. Rumble Down Under. Aluksi se oli kuin ennen. Kopla oli taas entisensä. Mutta sitten me huomattiin, että Mörin sydän ei ollut mukana. Ilman gurun lupaa lopettaa uniaikakoulutus, hän ei tuntenut oloaan kotoisaksi Koplassa. Meidän piti auttaa häntä. Niin, me pakattiin kamat, puettiin päälle valeasut ja suunnattiin Australian takamaille. Matkalla Möri kertoi meille opettajansa uskomattomista kyvyistä. Ilmeisesti tämä guru pystyi ihmeellisyyksiin. Hän käytti uniaikaa soluttautuakseen ympäristöönsä ja pystyi jopa ohjaamaan heikkomielisiä. Jos edes puolet jutuista oli totta, mun oli pakko tavata tää tyyppi. Meidän koplan piti kasvaa isommaksi päästäksemme Cooperin holviin. Ja tämä guru, takamaiden medio, oli juuri sitä ainesta, mitä me kaivattiin. Kun me lopulta saavuttiin takamaille, asiat olivat kuitenkin muuttuneet. Eikä gurua näkynyt missään. Mä nyt en muista ihan mikä ton soittimen nimi on. Ottakaas, mun pitää kaivaa tuolta Roope Ankan Elämä ja teot hyllystä luku 7. Kyllä mä löydän sen täältä. Ei tässä kauaa mene. Se on sivulla 130. Didgeridoota. Joo, Didgeridoo oli se soittimen nimi, mitä ne hoidottaa tässä jaksossa. Mistä tää jakson musiikki oikeastaan koostuu valtaosin. Eli ihan tämmönen historiallisesti tärkeä aboriginaalisoitin. Joo, mä osaan kyllä pelata Möriä tässä nyt. Joteko turvataloa ja katsotaan, onko tullut jotain jänskää uutta tänne näin. Oho. No täällä ei nyt tässä jakso 2 ekana päivänä ole oikein mitään ihmeellisiä. Mutta mulla on tota rahaa kuitenkin sen verran, niin mä voin kyllä ostaa nämä kaikki pois. Ei siinä mitään. Unikeko. Kaivosmiehet ovat tuhonneet paikan etsiessään opaleja.
Olkaa varovaisia! He suojelevat löytöjään raivolla! Joo, kuten huomaatte, niin mitä mä en... No, aika pelottavia. Nyt voi tulla ihan minne vaan melkeinpä. Sitten mä en tiedä, miten tää on mietitty silleen, että... Kun nämä vartijat, niin... Ne tulee aina ihmettelemään niitä omien tyyppien pudottamia pommeja. Mutta siis... Ja tässä jaksossa niin on vähän semmonen erityyppinen systeemi kuin näissä muissa jaksoissa. Eli jakso ykkösessä ja kolmosessa, niin kun tulee päivä kakkonen, niin tää paikka muuttuu hämärästä valoisammaksi. Mutta tässä jakso kakkosessa toisinpäin, eli se on tässä jakson alussa, tää on tosi valoisa. Ja jakson loppupuolella, niin tää on paljon himmeempi tää mesta. Et se on sinänsä mielenkiintoista. Totta kai, Kamu, odotan hänen tapaamistaan. Se, jota sä kutsut mestareksi, on aika epeli. Voi, hän on mahtava! Hän ryömii ajatuksine ja... Pelästyttää teidät kuoliaaksi. Mahtavaa. Ja tämä tehtävä kokonaisuudessaan. Niin tämähän olisi huomattavasti nopeampi suorittaa, jos mulla olisi rakettikengät ja... villiloikka, mutta... Kun niitä ei oo, niin joudutaan aika lailla käyttämään näitä perusreittejä, mitä tämä peli on asettanut meille. Sori, Kamu, täällä ei ole ketään. Onko sulla hajua, missä hän voisi olla? No, tuossa hän asuu, mutta hän ei viihdy täällä hajun vuoksi. Hajun? Pitkä tarina. Mun piti pyytää anteeksi kuukauden ajan, ennen kuin hän suostui puhumaan mulle. Mitä sä teit? Jotain hirveää, Sly! Jotain hirveää! No kiitos, kun kerroit. Mä lähden majalle. Niin, mutta itsessään niin tämähän on kuitenkin mun mielestä yksi noista parhaimmista... niistä varashaasteista, mikä tämä on tarjottavana tässä, niin tämän kalliokiipeilyn osalta. Ai niin, mulla ei olisi hyppyhyökkäys, mutta työntöhyökkäys on noin. Siitä sait. Kun ei ole mitään tehostimia, niin tulee käytettyä paljon reittejä, mitä ei silleen edes aattele muuten. Tämä paikka on täynnä seinäkoukkuja. Kaivosmiehet ovat vetäneet niillä purjaan. Sä taidat päästä harjoittelemaan seinäkiipeilyä. Toi on kyllä niin tunkeutunut mun aivoihin toi lausahdus. Sori, Möri. Ei näy ketään. Ja näyttää siltä, että Guru taisteli täällä jonkun tai jonkin kanssa. Musta tuntuu, että kaivosmiehet veivät hänet. Voit olla oikeassa. He tulivat tänne vihaisina huutamaan ja hänen rauhallisuutensa ärsytti heitä. Sitten hän yritti löytää keskitien ja he vaan sekosivat ja hajoittivat kaiken ja veivät hänet. Mihin sä luulet, että hänet on viety? Hänet on viety! Mun mestari on poissa. Jos antaisit luurin Bentleylle. Mörin psykoosit. Vaikea sanoa. Mutta kaivosleirin kartasta päätellen, mä veikkaan, että he käyttävät vankilana tuota aluetta, jota ympäröi paaluaita. Sinne voisi päästä tuon mäen kautta. Eiköhän se onnistu. Pidä vain silmällä tuota hyrrakopteria. Mä olen varma, että sillä Guru löydettiin. Hyvä vinkki. Kiitti. Jos tämä ei olisi Sly-peli, niin sanoisin, että how convenient, että täällä on vaan niinku temppurata käytännössä asetettu Slylle. Mitä varten, mitä pitkin se voi sitten pomppia täällä. Sain vähän taskurahaa. No. Työtyhäkkäys taso 1 ei ole vielä niin OP. Hetkinen. Ayers-Rockiin, Kings Canyoniin, Bayfrogiin. Tuo tunteettomuus on sairasta. En päässyt yhdellä pompulla tuohon ylempään. Joo. Niin, työntöhyökkäys taso 3 se vasta sitten OP on. Siinä vaiheessa viholliset alkaa jo lentämään. Ne lentää aika kauas. Sä olet varmaan Guru. Mä olen Mörin ystävä. Hän tuli pyytämään vapautusta harjoituksista.
Aina, huomenta, huomenta. Toki, mä vapautan sut täältä, niin etsimme hänet. Hai, se on paata. Etkö sä mukaan lähde muuten? Hata tuupa, hata fintind, hata ja... Niin, mä näin, että kaivosmiehet ovat pistäneet paikan mullin mallin. Mitä tulee sun keppiisi ja kuukiveen? Mä ja mun kopla hallitaan epäoikeudenmukaisesti vietyjen esineiden takaisin hankinta. Ja sitten dia-esitystä pukkaa. Kuru ei suostu lähtemään ennen kuin saa keppinsä ja kuukivensä. Hän myös vaatii meitä hätistämään kaivosmiehet Aierrokista. Vain silloin uniajan henget ilmestyvät ja Kuru voi käyttää taas voimiaan. Sly taisi tehdä häneen vaikutuksen, koska nyt hän haluaa tavata sekä Murrayn että mut erikseen. Hän puhui henkisistä keskuksistamme. Mä löysin yhdestä kaivosmiesten käytävästä helpomman reitin Kurun vapautukseen. Hän myös kertoi, että kaivosmiehet olivat kaivaneet esiin pimeän maan naamion. Hänen tehtävänsä oli kai vartioida sitä. Ja nyt kun se oli esillä, jotain pahaa kuulema tapahtuu. Kuulostaa hölynpölyltä, mutta mehän ollaan kohdattu eriskummallisia juttuja silloin tällöin. Joten mä en aio painaa tätäkään uhkaa villaisella. Meillä muistaakseni on nyt tehtäviä täällä. Se iso rekka tuli sitten vasta ton Murrayn tehtävän jälkeen, niin tehdään ensin tämä Slyn tehtävä pois. Eli se oli muistaakseni Pimeät luolat. Erämaa-operaatio päivä 1. Pimeät luolat, kaivosmies, sitten iso rekka tulee tonne noin. Niin, se syy, mitä mä nyt oon miettinyt tässä, mikä mahtaa olla se, että miksi mä tästä Sly kolmosen kakkosjaksosta en niin paljon tykkää kuin noista muista Sly kolmosen jaksoista, että se mun mielestä henkilökohtainen epälemppari, niin varmaan johtuu tästä tarinaelementistä tässä ja tää pimeän maan naamio, kun tässä ei ole semmoista konkreettista bossia tässä jaksossa. Ja sitten se, että toi operaatio on yllättävän heikko tähän jaksoon mun mielestä. Vangittuaan Kurun, roistot takavarikoivat hänen kävelykeppinsä ja kuukiven. Ilman näitä esineitä Kurulla ei ole voimia! Me olemme nyt hoitaneet kaivosmiehet ja löydämme varmaan varastetut tavarat jostain luolasta. Se on varmasti salainen paikka ja sitä vartioidaan tosi tarkkaan. Totta! Mä veikkaan, että se on tässä kuilussa! Siitä kuilusta kulkee eniten miehiä sisään ja ulos! Hyvä paikka aloittaa, mä meen! Juu. Ja sitten se, että se operaatio niinku, se vaan niinku tuli jostain. Nuo luolat ovat pimeitä! Optimointilaseilla navigointi on helpompaa! Juu, forget it. Et se operaatio ei mennyt niinku yhtään niinku piti. Oho, yllättävän nopeeta meininkiä. Sit sekin on, että toi työntöhyökkäys on siitä aivan loistava, että jos vartija ei oo nähnyt sua, niin se toimii ku niinku one hit killinä, että vartijat kuolee ykkösestä, jos ne ei oo nähnyt sua. Katsotaanko vaikka. No ei isot vartijat näköjään, mutta... Mä en tykkää ryövätä luontoa, hei. Nämä luolat ovat täynnä opaleja. Mä ymmärrän, miksi täällä on kaivosmiehiä? Nyt. Ei, siis selvä, nyt tehdään... Ei mihinkään. Ai vielä on yksi mahis. Oho, aika farssi. Sitten siihen tietysti voi jäädä suoraan päin. Hetkinen, katsotaan, mitä tää meni. Aika muista sekoilua.
aika viedä sut oikealle omistajallesi. Kaivosmiehet ovat fiksumpia kuin näyttävät. He ansoittivat kuukiven. Siinä on valolle herkkä laukaisin, eli jos me saadaan se ulos ja auringonvaloon, sen pitäisi sammua. Ja tällä heltillä pelataan nyt kuulkaas Sly 1 tällä hetkellä, että one hit killi meikäläisellä, että katsotaas mitä tulee, kun siellä on vartijatakin matkan varrella, eikä mulla ole mitään suojaa näitä vastaan. Joo, mennään läpi vaan. Pitäis riittää toi välimatka. Pitäis riittää. Näitä mekaniikkoja en niin tunne, kun en oo näitä tullut paljon viime aikoina pelailtua. Kurun kävelykepin on oltava piilossa toisessa luolakompleksissa. Mä merkkasin sen sisäänkäynnin radiokiikariisi. Niin, mutta ei mulla villiä loikkaakaan. Mä oon taas niinku ihan pihalla näistä, että mitkä mun resurssit on. Pitäis mun oikeesti mennä tänne asti? Okei. Okay. Mut siis siitä, kun noita kassakaappeja kun availee tässä, kun nehän on semmosia, että niissä on kuitenkin selkeä kaava, miten ne pystyis avaamaan sun muuta, niin mä en sitä tiedä vaan, miten se vois tehdä silleen tosi nopeasti. Mä oon nähnyt semmoista kylläkin. Näissä luolissa ei ole luonnonvaloa! Onneksi Kurun kuukivi loistaa sen verran, että sä pystyt näkemään! Katso eteesi! Luolan kuilut ovat syviä! Mä en tiedä, onko tässä nyt tän pelimekaniikko-ohjelmoinnin kannalta niin tehty kaikista parempia ratkaisuja, koska sitä on tosi tämmönen säröinen tää kameraliike täällä, kuten te huomaatte. Mä en sitä tietenkään pienenä ikinä miettinyt, mutta nyt tulee kyllä huomattua tää, että tää frame-optimointi tässä tehtävässä, niin olisi voinut olla vähän paremmin tehty. Mitä erikoista siinä kepissä on? Toinen ansa, keppiä varten. He ovat vainoharhaisia. Nimenomaan. Ja äänestä päätellen he kutsuivat apuvoimia. Laumavihaisia dingoja tekee tilanteesta kummasti mielenkiintoisemman. Ne on pistänyt ihan huikeen määrän noita... Mulla on yhä one hit kill. Ok, mä en selviä tästä. No en niin. Jos toi on niin ärsyttävää, kun noi gengurut vaan niinku tekee noita savupilviä, niin sieltä ei näe mitään sieltä takaa. No nyt se ehti jo tekee yhä. Mennään läpi vaan ja välitetä noista. Oho. Pitäis riittää taas välimatka. Just. Oho. Juhuu. Iso rekka ei vieläkään näy, joten mennäänpä turvatalolle, ei tässä sen enempää. Vuoro vähän mörkyleksille tässä kohtaa. Tämähän oli myöskin tarkoitettu ihan tutoriaalimaiseksi tehtäväksi myös Mörin toiminnalle. Ei sitä tolppa laukaisi tässä Sly 3:ssa, niin Mörillä liikkuminen on huomattavasti vaikeampaa. Mä tiedän, että sua hermostuttaa tavata opettajasi. Mutta hän pyysi, että me käydään molemmat hänen luonaan. Ilman gurua mä en olis se Möri, jonka te näette edessänne. Mä vaan pelkään, ettei hän pidä mun kehityksestäni mystikkona. Mistä sä oikein puhut? Sä käytit aboriginaalien pallomuotoa hyvään Venetsiassa! Hän on ylpeä susta! Ehkä, mutta mä menetin malttini ja löin Octaviota. Voi! Ja autoit mua! Kurun on varmasti iloinen,
kun ystävä tukee toista. Painu luolaan, se vie sut hänen luokseen. Okei, Bentley, mä lähden. Se on vähän niinku tosi ristiriitasta. Silleen, että Mörin hahmo vain on luotu olemaan brutaali. Siis miettikää, jossain Sly 2:ssa, niin Mörin eka tehtävä. Millaisen mielikuvan saadaan Möristä henkilönä? Möri, silleen... tuhota nuo tippukivipylvät kivillä! Tietenkin, voit heittää myös vartioilla! Itsi sentään. Eiku sain mä vielä yhden vartijan iskun tästä. No en sit näköjään, mitä ihmettä. Koska nuo vartijat on vanhit noille kiville muistaakseni. Mutta kivet on tehottomampia. Niin eka tehtävä Mörillä koko tässä pelisarjassa, missä pelataan Mörillä, niin on siis Sly 2:sta se, se vesipumpun tuhoaminen. Niin Möri pistää vaan niinku rottia heittää ensinnäkin johonkin vesipumppuun silleen, että se ensin hukuttaa ne. Ja sitten se vesipumppu räjähtää, eli se vielä räjäyttää ne rotat siihen päälle. Siis niinku, miten brutaalia voi olla? Tossa ei näköjään sitten yksi hyppy riittänyt. Ai mä sain mukaan kuitenkin. Riittääks tää näköjään? Mitäks kivelle tapahtuu? No, sen murskaan. Kaivon sen virtauskartan mukaan! Sun edessä oleva ovi on sidetöity kiinni! Sitten mä murran sen! Mitä hyötyä on nyrkeistä, jos niillä ei voi murtaa rautaovia? Mahdotonta! Jopa sulle! Ei! Päästäksemme siitä läpi, meidän pitää lisätä tämän männän painetta. What? Haluatko, että mä lyön sitä? Se onnistuu! Hyppää tuon männän päälle aboriginaalissa, pallomuodossa ja iske se alas! Sitten hydraulinen paine kasvaa ja ovi avautuu varmasti! Mäntä varo! Kohta saat lihaa päällesi! Nää Mörin nää kommentit aina. Nää niinku one-linerit on kuin suoraan jostain 80-luvun parhaista toimintaleffoista. Yksi vielä. Hei! Maista tuota mäntä! Pystyykö me mennä tällä? Nää näköjään, hihuu! Mitäs vartijalle tapahtuu? Ei kun nyt se... Ei se kyllä tosta pääse yli. Sinne meni. Kyllä on melkoisen painavat noi kiskot, tai sitten Mörri on yllättävän kevyt. Että tuo jos fysiikallakin perusteella mahdollista, mutta ei sillä ole väliä. Taas lukittu ovi! Avataksesi tän, sun pitää kasvattaa painetta kaikissa kolmessa männässä! Tän mä muistan pienenä, tää oli niinku tosi kärsimätön, tai siis niinku mä olin tosi kärsimätön pienenä, niin tää tuntui tosi vaikealta, että no pitää kolmen männän päällä hyppiä, niinku miten tää tehdään, miten tää toimii, miten tässä pitäisi pelata, en mä jaksaa, kun tää on liian vaikeeta, vaikka todellisuudessa tässä vain kesti. Ehkä hieman tavallista kaimu, mutta kun lapsena niin kaikki piti vaan olla niin kauhean nopeeta, että mitään ei jaksanut mitään pitkäkestoista tehdä. Monet varmaan muistaa tämmösiä samoja juttuja. Mä tein sen! Kolme yhtä vastaan! Ja mä silti hallitsen mäntiä! Wow! Katso tuon tyypin kokoa! Hän taisi viedä sen pimeän maan naamion, josta Guru kertoi! Outoa! Se näyttää tekemään kantajastaan suuremman! Ja ilmeisesti myös vihaisemman! Aha, ok! Mun pyhää matkani Guruni luo ei pysäytä mikään naamioitu friikki! Oletko rasisti? Vaikka sä voittaisit, sä et pääse minnekään! Tossa ovessa on sähkölukitus! Sama virtapiiri yhdistää koko alueen! Jopa kaikki porat! Sitten mä heitän tämän pelle poriin! Mörin ihanteellinen logiikka. Se saattaa hajoittaa piirin! Kokeile! Jatka vaan! Sä teit jo vahinkoa! Yksi pora hoidettu, kaksi jäljellä! Mä en ikinä pienenä ymmärtänyt, mä en pystynyt hahmottamaan mitä Bentley sanoo tossa.
Sä teit jo vaan hikoa. Mä kuulin, että mitä hikoa? Kuka hikoaa? Missä? Ei. Eiks ois pitänyt osua? No johan on! Naamio juokse! Ei, minun vaan. Mielenkiintoista! Käy Kurun luona! Hän osaa selittää! Oven pitäisi olla nyt auki, kun piiri on rikki! Möri vaan meni johonkin koloon. Avaudu! Mä palasin mestarini luo! Musta vesi on kirkastunut! Mä haluaisin... Mä pyytäisin... Hitsit! Haavit juhaa. Niin! Mä haluan palata ystävieni luo ja me toivottiin, että säkin tulisit mukaan! Kurun animaatio silleen, että sille ei oo tuota keppiä. Sä viihtyisit varmasti, me osataan pitää hauskaa! Hajajuba, hajajinjing, hajaja, hajajajaja. Kaivosmiehet, hyrräkopterit ja pimeän maan naamio, niin paljon on tehtävä! Mutta me autetaan! Mä lupaan! Uudahaa! Kiitti, Kuru! Mustakin on kiva nähdä sua! Ja sitten... lisää tehtäviä, jossa ei siis liikuta tässä hub-alueella. Tää on niinku hub world, semi-open hub world. Mä en tiedä, mitä mä puhun tällä hetkellä, mutta siis semmonen on tää alue, niin tässä on kuitenkin yllättävän vähän tehtäviä niinku tällä alueella. Et noi tehtävät oli luolissa, tällä mennään ihan toisaalle tässä tehtävässä. Ja sitten noi kakkospäivän tehtävät, Situn raivo on tuolla sisällä. Kynsi on jossain ihan muualla. Ja operaatiossa palataan sinne, missä tällä rekalla on menossa. Et tätä hub worldia, mikä tässä on, niin tätä ei niin kauhean hyvin käytetty hyväksi kuin siinä avaustehtävässä. Möri, lähdetään kohti Ayers Rockia ja ajetaan ne kaivosmiehet pois. Guru haluaa puhdistaa alueen. Mahtavaa! En ole koskaan ajanut näin isolla rekalla! Tällähän voisi murskata talojakin! Tää on se sama otos, kun oli siinä operaatiossa tuolla rekalla. Ihan varmasti on. Vaikka näyttää siltä, että joudun hoitamaan pari vartijaa, jos haluan päästä käsiksi poran ohjaimiin. Nujera vartijat ja aloita poraus, niin Mary aloittaa suunnitelmani tokan osan. Aha, mä saan niinku ottaa sitten ensin. No, ok. Kiitos, kaksi kolikkoa vielä päälle. Vartijat vaan niinku ei nähny. Upea Sly! Poraamisen aiheuttamat ääniaallot ajavat alueen jättiskorpionit pinnalle. Jos me vangitaan punaisia skorpioneja, ne ajavat Ayershockin kaivosmiehen karkuun! Kuulostaa Merin hommalta! Yksi kysymys tosin! Miten mä vangitsen niitä rekalla? What? Okei, Bentley! Mä hoidan skorpionit! Äläpä kiirehdi! Auton renkaat lämpenevät nopeasti, kuumalla hiekalla. Sun pitää jäähdyttää niitä ajamalla veteen ja skorpionien yli. Tarkkaile lämpömittaria, etteivät ne sulaa. Ja muista, meitä kiinnostavat vain punaiset skorpionit. Siniset työläiskorpionit eivät pelota kaivosmiehiä. Auton ohjaimet ovat aika helpot. X-näppäin toimii kaasuna. Hienoa!
näyttää, että niitä nousee ne pinnalle! No, jos tekee sen glitsin, että liitää liitovarilla näiden skorpioneen sekaan tässä tehtävässä, niin kyllä siinä näillä sinisillä työläiskorpioneilla on ihan samat liikkeet. Ainakin ne näyttää ihan samalta. Onko se joku myrkkyjuttu sitten? Mutta tästä tehtävästä, niin tässähän voi kyseenalaistaa hieman logiikkaa, ja mä nyt kyseenalaistan tätä, koska mä oon tämmönen, joka ei osaa vaan nauttia pelaamisesta, niin miksi mä muuten ajan näitten punaisten päälle? Pitäis puhua varmaan vähemmän. Täältä tullaan! Joo, onnistui täydellisesti. Suunnitelmasi toimi täydellisesti kuin Dimitri kutosjaksossa. Viisi punaista bussissa, jatka vaan! Niin, että tää on tämmönen rekka, joka on suunniteltu pyydystämään skorpioneja, mutta se ei ole suunniteltu kulkemaan kuumalla hiekalla. Yhtä kuin mitä ihmettä. Missä skorpioneja, missä näin isoja skorpioneja olisi muuten kuin jossain autiomaassa, missä on ihan törkein kuuma. Mary, sinnittele hetki! Sensorien mukaan maanalainen liike on vähentynyt. Meidän pitää kaivaa skorpioneja esille syvemmältä. Sly, sun pitää kiivetä poraustornin huipulle ja ohittaa syvyysvalvontajärjestelmä. Okei, Bentley, menossa ollaan. Tämäkin muistan, että tää on mun mielestä vähän rasittava haaste. Mulla ei pienenä ollut kärsivällisyyttä tässä, että no miksi pitää kestää noin kauan, että nämä pyörivät nämä jutskat. Ja sitten nämä, niin otetaan ihan rauhallisesti tässä. Joo, otetaan tuota seuraavaa koukkua, ei tässä mikään kiire on. Huhhuh, mitäs ihmettä nyt tossa taas tapahtuu? Oho, eipä oteta mitään, koska aika turhauttavaa lähtee sieltä alhaalta ylös taas tulee, jos putoo. Se toimii! Hetkinen! Se kuivattaa veden tornin ympäriltä! Mary, sun pitää murskata skorpioneja, pitääksesi renkaat viileenä tästä lähtien! Ei ongelmia, Bentley! Tämä alkaa jo sujua! Tässä kohtaa mulla oli ihan kauheet paineet, koska tuntuu, että toi niinku nousee toi mittari tuolta tosi nopeesti, että kohta mä kuolen, kohta renkaat poksahtaapi. Ja sitten tässähän on tän auton hallinta, tai siis tän liikkumismekaniikathan on siis ihan huvittavia. Siis niinku, tää vaan flippaa tää auto, jos alkaa rynkyttää tota R1:stä ihan hulluna. Katsotaan vaikka. Kaksi kerralla tuleeko? No ei. Nyt ei ole aikaa pelleillä kyllä. No sen verran vähän. No niin, nyt tosta noin hirveä kasa. Kolme putkeen. Nyt ei ole enää mitään vaaraa, niin katsotaan sitä täältä. Siis niinku... mitä ihmettä? Oho, mä en kyllä ainakaan starttia painanut. Niin, se on tässä, että tätä peliähän ei voi pelata, jos ei ole PS3-ohjainta päällä. Oho, nyt alkaa vaaran paikka tulemaan. Vielä pari, niin me voidaan tyhjentää Ayers Rock. Paineet kasvaa. Se on jopa kuolessa välissä. Ai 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 ai. Nyt mä menin ohi tosta. Okei, tuolla on kaksi. Kyllä mä ehdin tonne. Otetaanko 21? Ei ehtinyt. Hupsis! Mahtavaa, Murray! Tuo se skorpion autosi luolan sisäänkäynnille! Ja tuo se epäystävällinen lastisi sisään! Jättiskorpioneja! Paetkaa, toverit! Tuleeks bugi? No ei tullu. Joskus se jää henkiin, toi vartija. Upeaa työtä, kahut! Ayers Rock on hiljentynyt! Guru ilahtuu varmasti! Jäi toi renkaaväri päälle. Diaesitys. Ai eikö? Mitä? Ai niin joo, mä unohdan aina tänne, että tänne tulee toi Bentleyn kuru tehtävä.
vaihto. Ja Bentley on tehtävä, että taitaa olla uusia tehostimiakin. Onko täällä jotain semmoista, mistä olisi hyötyäkin? Energiaimuri? Nää. Mulla on adrenaliinipuusk. Aha, se on taas tuolla korkealla, niin pitää käyttää tätä samaa reittiä, kun ei ole vielä leijunta reppuakaan. Hauska animaatio tossa. Ei ole nyt animaatiot tullut tutkittua, että mikä niistä mahtaisi olla hauskin olla vartijoilla, kun ne nukuttaa. Hei oi, Kivenkuru! Murray puhdisti Ayersrockin, ja nyt nöyrästi toimitan sulle kävelykeppisi ja kuukiven! Paon aika on koittanut! Uudahraa! Kiitos, olet liian kiltti! Mutta kerro, miten sä aiot paeta? Huvataa hintaa. Mitä? Sä pystyt muuntamaan itsesi! Kun sä muutat muotoasi, vartija tulee varmasti sisään tutkimaan asiaa! Hei, näytä honda. Niin totta! Odota, vartija saapuu! Mä sanoin tuossa aikaisemmin, että L1:n Smentlin ohjeet tulee. Ei kun, ne oli Mörin ohjeet. Iske hänet päin sellin ovea! Mahtavaa! Näytetään pahiksille kuka väärää! Suuntaa Forille! Bentley taisi löytää heikon kohdan! Se oli tää Gurun eka tehtävä, niin tässä vartijat alkaa höpöttämään sitä, että minne hän meni ja mitä! Mitä on varmaan paras. Mutta niin, joo, mä sanoin tuossa aikaisemmin, että tässä jaksossa ei hyödynnettäisi tätä niin hyvin tätä Hubworldia, niin no kyllä tässä tehtävässä hyödynnetään kyllä ihan aika hyvin, että taitosi ovat vakuuttavat, Guru! Haavidesi on rahaa. Aha, niin! Hassa sangeva vai hinaa. Totta! Nuo porat hajottavat maiseman! Niiden pohja näyttää haavoittuvalta! Lähetä vartioita sitä päin, niin koko laite romahtaa palasiksi! Haaveen täyden hieno. Aivan! Enät asiat eivät sitten muutu! Kyllä täytyy sanoa, että tää oli aika innovatiivinen tapa, millä ne toteutti tämän Gurun radiokiikarin tässä ihan oikeesti. Kuukivestä radiokiikari. Upeita liikkeitä, mestari! Jahas. Urppo. Se siitä! Tuolla menee lähin. Päätäks mä tästä yli sillä? Kyllä kai. Joo. Upeaa! He saivat kyytiä! Missäs kaikki vartijat on taas? Hei. No just tältä alueelta poissa nyt jostain syystä. Pikkuvartioita kulkee maan pinnalla. Onks tää ihan vaan optimoitu taas tätä tehtävää varten? Maan pinnalla, no maan pinnalla, siis no katutasolla. Nää ei ois katuja. Mestari, sä määrät! Jatka vaan! Bentley keksi toisen suunnitelman kaivosmiesten menoksi! Suuntaa tuota kiveä kohti! Huomattavasti nopeampaa liikkua ylipäätään tämän alueen poikki näillä vartioilla kulkien, niin vörtti. Tuo kaivuri repii Vaperogia! Hävdää, jätätä! Se on kauheaa, mutta tuo generaattori on heikko ja tuhoutuu helposti, jos saat lähetettyä pari vartijaa sitä päin. Odotai. Aha, sieltä tullaan. Mitä? Ja tässä voidaan jo nyt valmiiksi käyttää sitä, mitä vasta tuli operaatioissa, että kun päästetään kolmiosta äijä irti jo etukäteen, niin se on mestari! Mestari! Niinkin voi tehdä. Ärsyttävää. Vaikka sitä tekee itse, niin se on silti ärsyttävää. Iskustasi. Multakin meni tosikaan tajuta, että mitä se Mörri nyt oikeesti tarkalleen ottaen sanoo tossa.
näillä isoilla vartioilla on paljon paremmat noi liikkeet. Niillä pystyy vaan ampua kaikilla. Mestari, sä onnistuit! Kaivoksen koneet hiljenivät! Uniajan henget riemuitsevat! Meidän koplaan. Jos ajettaisiin dingokaivosmiehet pois ja hoidettaisiin pimeän maan naamio. Kova homma, mutta mitä sitten? Ensin me ajetaan kaivosmiehiä karkuun paikallisten eläinten voimin. Murray syöttää vihollisiamme jättikrokotiilille ja hyvällä tuurilla sen ruokahalu kasvaa. Ja se syö niitä enemmänkin. Sitten hyökkäämme heidän koteihinsa. Tai taukopaikkoihin. Jos me ajetaan heidät pois limonaalipaarista, se murentaa heidän moraalinsa. He haluavat lähteä kotiin. Ja lopulta Sly käyttää kaivoskoneita ja kaivaa maan alta esiin radioaktiivista öljyä. Usko pois, sitä tarvitaan pimeän maan naamion tuhoamiseen. Lopultahan se oli ihan hyödytön, kuten muistetaan operaatiosta. Spoiler alert. Ja meillä on taas, nyt pitää taas miettiä, miten nämä tehtävät toteutettiinkaan. Kato, huomaatte, tää on selkeästi himmeen pitää paikka nyt päivä kakkosena. Sitruunaraivo, kynsi. No nälkäinen krokotiili, toi niinku tosta heti turvatalon vieressä, niin mä en edes muistanut taas tätä. Totta kai se on vörtti tehdä ensin. Tiedät, että mä en ymmärrä matikkaa. Meidän pitää pistää läski kovasti tummumaan. Jakaa oikeutta! Käheitä! Mä oon sun mies! Kuru houkuttelee kaivosmiehiä asemiin lähelle jättikrokotiilia. Sun homma on heittää pahikset sen hirvien suuhun. Siis opetan hänen kaivosmiehen makuun! Aika julma suunnitelma! Mä kannatan! Hyvällä tuurilla ylisuuri matelia osoittautuu korvaamattomaksi avuksi kaivosmiesten häätämisessä. Se saattaa jopa hoitaa pimeän maan naamion ongelmamme. Mä näin naamion juuri lähellä turvataloa. Selvä! Ruokinta-aika! Ai. Mä olin yllättynyt siitä, että tässä tehtävässä on niinku ihan oma musiikkiinsa. Ihan hyvä. Upeaa! Sun pitää ruokkia sillä molempia vartioita. Onks mulla jotain... Mulla on raivosyöksy. Mitäs tää tekee? Ja neljä dingoa riittäni! Nähdään! Hyvää ruokahalua! Ihan jänskä. Tota tosi harvoin tulee oikeesti käytettyä. Muista jauhaa! Se on kuitenkin hyvä throwback tohon Sly 2, kun muistaa noin... Noin Mörin animaatiot, kun se osuu johonkin kohteeseen. Toi. Muistuu ihan se Sly 2 nelosjakson mieleen, missä se vaan törmäsi johonkin näihin esteisiin, mitä siellä mahtoo olla. Nyt on näitä dingoja täällä kyllä ihan liikaa. Mä edes tarvii teitä täällä. Eikä mennä, tavoinko mä sen kengurin taas? No just. Ja nyt kaikki lähtee mua karkuun. Nyt syötä krakolle mika juttu. Maukas taskulappu vartija. Mä löysin yhden ja merkkasin sen jatkopisteen. Siis niinku ihan älytöntä. Kaikki vaan lähti mua karkuun. Käytinkö mä jotain kurkkuärähdystä vai? No, kuolihan se, mä katoin jo, että älä sitä selitä. Harvemmin ne niinku yksittäisille tehtäville tekee omia musiikkeja. Mä pitää hiipiä taskulampumiehen taakse tarttuaksesi häneen! Pitääkö oikeesti vai? Niin tarttuakseen kai. Joo. Joo, ootko sä vähän ilmavaa vartijaa, kun katselee tota erotusta ton Mörin käsiin ja sitten ton vartijan välillä, kun juoksi? Suojaudu, Murray! Tuolta tulee vartija, jolla on pimeän maan naamio! Katsotaan, oliko kaikki työ tekemisen arvoista!
On sillä kyllä kova ruokahalu. Krokotiili syö 11 vartijaa putkeen. Oikeesti. Enemmänkin olisi voinut. Pahuus! Naamio vain pakenee! Mistä lähtien ne ovat paenneet? Kumpis ensin, kynsi vai sitruunaraivo? Ei sillä oikein väliä, kun molemmat päättyy sinne, mistä ne alko, ja ne on molemmat tosi kaukana toisistaan. Jotenka ei siinä sinne saa törttiä. Aha, sitten niin... Käytetään jotain uusia tehostimia, mitä mulla on täällä. Mulla on savupommi. Kyllä. No, kadottakaas mut nytte. Eikö se kerrasta toiminut? No niin, pojat. Nyt vihaiset ilmeet päälle, on aika pelotella paikallisia. Mä en ehkä pysty siihen! Miten te näytätte vihaisilta? Etsi tulitikku syvältä sisältäsi! Sytytä se ja anna tulen polttaa sisuskalujasi ja kiihauttaa veresi! Brutaala. Aivan. Mä teen melkein saman jutun. Kuulkaa, tavoitteemme on siis karkoittaa mainarit, joten teemme mitä pitää. Ja taas kaikki meni mustaan koloon. Täälläkin on oma musiikkinsa. Aivan loistava. Onpas ulkona valoisaa taas. Toi Bentleyn ilme on ihan legendaarinen. Kuulkaa rumilukset! Aika häipyä! Sillä tästä lähtien tämä baari on Cooperin koplan. Kovaa puhetta, poju, mutta sä et kunnioita meitä. Meidät tunnetaan kaikkialla juomataidoistamme. Ja tämä sattuu olemaan limonaadibaari. Sly, tää ei ehkä ole hyvä idea. Jos te ajattelitte limonaadin juontikilpailua, me kolme haastamme teidän kolme parasta limonaadin juojaanne. Reilu peli! Häviävät häipyvät! Taas näkee tän 3 plus ikärajan pelissä. Sly 2:ssa muutettiin huumeet mausteeksi, Sly 3:ssa muutetaan baarit limonaadibaareiksi. Paikoillenne! Valmiit! Nyt! Vähtö vahtoo! Ja sitten rynkytetään. Hetki! Mä olen allerginen! Mille? Vauhtia! Näytä kuka väärää! Varovasti! Bentley kattelee jo silleen, että ei, tästä ei kyllä hyvää seuraa. Möri veti niinku melkein ykkösellä sisään. Ja sit Bentleylle ei oikein suju. Tässä vaiheessa alkoi pienenä vähän turhauttamaan, että tää kestää niin kauan tällä Bentleyllä, vaikka se on ihan sama, että kuka olisi kyseessä, niin kuitenkin nettoaika on aina sama. Älä hidastaa! Eli te. Huijausta! Kilpikonna sylki enemmän kuin joi. Täällä päin huijareille on vain yksi käsittely. Sulje aita, Bruce. Nyt nämä huijarit saavat selkäänsä. Neliöt valmiiksi. Ottakaa kaikki vaikka tuosta mukavasta sähköaidasta. Vörtti. Se oli Bentillä aika nopea keikka. Kaikki hyvin! Mä mietin ihmettelen, että miten ihmeessä toi kävi taas näin nopeasti. Mutta siis tää työntöhyökkäys. Koska siis vaikka ne olis tekemässä liikettä noi vartijat, vaikka ne olis kesken liikkeen, niin tää osuu, ja tää on niin hyvä, koska tää löytää noi vartijat taistelutilanteessa tosi hyvin. Et se niinku osuu niihin väkisiin, se hakeutuu niihin tää isku. No just. Kaksi kerralla. Mahtavaa! Slailla meni kyllä vähän kauemmin. Mut Mörillä tää nyt on aika helppoa. Hyvin löyty, Murray!
Mä pienenä tykkäsin tästä tehtävästä niinku tosi paljon. Tää oli niinku ehkä koko Sly kolmosen mun suosikkitehtävä tää sitkunareilu. Sai vaan niinku mätkiä porukkaa. Mä olin varmaan tosi väkivaltainen nuori silloin. En edes nuori, siis lapsi. No nuori lapsi. Vähän terminologiaa taas vaihteeksi teille, että mitäs järkeä tässä nyt oikein on tässä hypötyksessä. Näistä pitäisi saada paljon rahaa. Kyllä. Ääniefekti sama kuin Sly 6 jaksossa sitten. Siis ne on ihan legit viinapulloja, mitä siinä Sly 3 6 jaksossa on siellä Tennessee Holvi osassa. Ihan oikeesti. Pakko olla. Cooperin kopla hallitsee! Me ollaan parhaita! Me ollaan raskaan sarjan mestareita! He eivät tule takaisin vähän aikaan. Plot twist. Kamut! He taisivat säästää Körilään viimeiseksi! Hänellä on tuo pelottava naamio! Hän on varmasti riivattu! Meidän pitää hyökätä yhdessä kimppuun! Tuo naamio on hyvin voimakas! Ton kokoiseksi äijäksi, niin se juoksee tosi hitaasti. Aiheuttaako pimeän maan naamio vähän toimimattomuutta sen pikkuaivoihin, niin sitä kautta lihastoiminnan motoriikkaan kenties? Ja mun on nyt ihan turha alkaa yrittää mätkimään, tulta johdattaista tänne tuleen tai johdattaista tonne noin, koska siis ei tää vaan toimi. Se ei vaan menetä muusta helttiä. Iske, kun hän on maassa! Mä yritän tainuttaa hänet tynnyrillä! Muistaa ne hetket, kun Mörri joskus osuu muhun sillä tynnyrillä. Siis oikeesti, jos mä oon siinä välissä. Vähän ihmettelin, mihin pitäisi mennä. Nostas nyt se sieltä. Hyvä, hyvä, hyvä. No niin, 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 niin. Oho, niin, koska tämä peli luokittelee ton niinku silleen, että se olisi tainnutettuna, niin pystyy käyttämään tuota kolmioliikettä silloin. Joten sitä kautta ei pysty käyttämään esimerkiksi työttöhyökkäystä tai hyppyhyökkäystä, ellei tule tosi kaukaa sen päälle. Vois kyllä koittaa. Valmista on slide! No joo, kyllä toi silleen toimii, mutta ei nyt ole suositeltavaa tässä tilanteessa. Ei se kai vaikuta mitään. No just. Sitä aina vähän arvioi väärin sen, että kuinka kauan siinä oikeasti menee. Mulla on tynnyri! Viimeinkin tuo tyyppi, naamio, se pakenee. Me ehkä tyhjensimme baarin, mutta tuo naamio kyllä aiheuttaa ikävyyksiä. Se pitää tuhota! Möri vaan huutaa. Möri heittää sen tynnyri ja sit kun se on heittänyt sen, niin se huutaa, mulla on tynnyri. Eipä sitä. Mulla on tynnyri, vaikka mulla ei oo tynnyri. Mennään sitä tää kautta. Siinä on aika pitkä matka. Jaha, tässä hyrakopteri tarjosi mulle taas loistavan reitin. Mitä ihmettä, siis noin pitkän matkan takaa, niin toi vartija lähtee se äänen perään tossa kohtaa. Hää? Mun olisi muuten kannattanut katsoa muuten varasverkkoa, koska muistaakseni sieltä taisi olla rakettikengät. Oletko valmis lähtemään öljykentille? Ne ovat tämän luolan takana. Voi kyllä! Bentley sanoi, että siellä on paljon koneita tuhottavana! Kuulostaa sun hommalta. J-E-S! Yes! Me siis tarvitaan radioaktiivista öljyä. En tiedä! Mä en seuraa näitä diaesityksiä! Älä kerro Bentleylle! En ikimaailmassa. Thank you.
aihe on suojelun voimaloita, kun Murray käynnistää kaikki 6 öljykaivoa. Käytä superkoura 10 tonnia hoitaaksesi kaikki kaivosmiehet. Ohjaa kouraa vasemmalla analogisella sauvalla. X-näppäimellä poimit ja päästät esineitä. Ennen kuin sut huomataan, nostappa tuo kivi ja pudota se kaivoon. Valtaosa tästä tehtävästä niin on saman toistoa. Sä vaikutat taitavalta. Toinen tämän mallin tärkeä ominaisuus on sen heittotoiminto. Nosta vain esine ja heitä se ympyränäppäimellä. Sä voit heittää monella tavalla. Kokeile heittää noilla kivillä tuota sähköseinää. Tämmösen ihan kokonaan uuden laitteen opettelu tämmöstä minigeimiä varten, niin on ois ollut vähän hölmää, mutta pelin... Mut pelintekijät, no. Toivottavasti olet, sillä kaivosmiehet huomasivat meidät. Pelintekijät tajus käyttää. Voimaloita käyttämällä öljykentän tavaroita käyttää tätä kouraa. Aidasta on varmasti hyötyä vartijoiden hoitamisessa. Tuolta he tulevat. Mitäs kameralle tapahtuu? Mutta niin siis, tää on ollut vähän hölmöä silleen käyttää tätä vaan yhdessä tehtävässä tätä kouraa, niin ne päätti pistää se siihen rekan päälle myös jotenkin. Vaikka mä en tiedä, miten se sinne oikein pääty, mutta ne käytti sitä sitten operaatiossa kanssa. Siis miettikää nyt silleen, miten se oikein pääty tää superkoura 10 tonni sinne rekan päälle. Ensimmäinen kaivo toimii! 2 jäljellä! Mut siis jo valtaosa tästä tehtävästä on jotain saman toistua. Että vaan mätkitään ja näitä vartijoita. Ja siis tää on valitettavan helppoa nykyään. Mä muistan, että tää oli tosi pienenäkin niin yllättävän helppo tää tehtävä mulle. Että tässä on Slaissa myös semmosia tehtäviä, mitkä tuntui ihan äärettömän vaikeilta silloin, kun oli tosi nuori. Mutta jostain syystä tää ei ollut yksi niistä. Mitä mä tarkoitan näillä vaikeilla, no esimerkiksi Sly 2:n päätösbossia. Ihan älytön. Tai sitten tässä Sly 3:ssa vaikka ton Zaon boss battle. Ja sit ylipäätään se operaatio siinä jakso 4:ssa tässä pelissä. Kaikissa 3 kaivossa on raakaöljyä! Viekää mut seuraavien luokse! Äkkiä Sly! Nappaa Murray! Kun mä en tiennyt silloin vielä, että miten sen Zaon voi hoidella tosi nopeesti. Okei, Sly! Voit päästää Murray, katsokaa näitä tykkejä! Pumppaaminen teki musta pumpatun! Toi oli vyörätti. Hän palaa! Eikä kyllä hyvällä tavalla! Tästä on olemassa se varas haaste, missä tän niinku pitäisi olla jo vaikee, mutta en mä nyt tiedä siinäkin, kun vaan siirtyy puolelta toiselle. Mutta kuten mä oon usein sanonut, niin eihän tätä Slyta sen vaikeusasteen perusteella pelatakaan. Voi miten kauheaa, mahtavaa! Voi miten kauheaa, mahtavaa. Mörin psykoosi taas vaihteeksi. Te voitte olla ihan mieltä vaan tästä kynsitehtävästä, mutta mun mielestä niin tää saattaa olla yksi mun vähiten pitämistä tehtävistä tässä koko pelissä. Mä nyt annan mun vähän tyytymättömyyteni kuulua tässä. Että Slyssa ei oo montaa semmoista tehtävää, mitkä tuntuu tylsältä. Ei oikeesti oo, vaikka ne on helppoja. Mut tää on valitettavasti yksi niistä. Mitä jos pudottais vaan Murrayn tonne jonkkaan? Okei, Sly! Voit päästää Murrayn vapaaksi! Pistetään öljy tuleen! Sly!
Pudota piikivi tuon pitkän lankun päähän. Murray, sä hyppää toiseen päähän ja ammut kiveen kohti öljykaivoja. Kiveen kipinöiden pitäisi sytyttää tuli. Aista aitaa, kaivosmies! Onneksi tässä nyt ei enää kauaa mene, koska... Toi kuitenkin... No, noi kivet tulee tuolta noin hitaammin kuin mitä, ne, mitä niitä voisi heittää. Ja tääkin pitää tähdätä kyllä ihan ok tarkasti, että ne voi vaan pudota noin kivet vähän ohi. Tosin niillä on pieni tommonen suunnan ohjaus tuossa animaatiossa, kuten näkyy. Nää Murrayn one-linerit on niinku siis, niitä vaan tulee tuutin täydeltä. Ja keikkaa suoritettu, ai se oli jo. Tainnut niin radioaktiivista sitten ollakaan, kun Murraylle ei tullut tuosta edes mitään sairaskohtauksia tai muuta. Sen tuntee ilmassa! Kaivosmiehet ovat lähdössä! Itse asiassa he olisivat jo lähteneet ilman pimeän maan naamion korruptoivaa vaikutusta! Meidän on pakko tuhota se! Vuorossa on operaatio! Kuun tuho! Ensiksi me tarvitaan kurua hyrrakopterin tuhoamiseen. Sen jälkeen me voidaan aloittaa toinen vaihe. Aboriginaalien tarun mukaan pimeän maan naamio on kuun hengen vihollinen. Joten käytämme Murrayn kuumuotoa ja teemme hänestä tuon hengen valelemalla hehkuvaa öljyä. Sitten me roikotetaan häntä kurjesta, jotta naamio tunnistaa vihollisensa ja tulee paikalle. Sitten me isketään! Murray, tee ukkosisku kurjesta ja tuhoa naamio! Kun naamio on tuhottu ja kaivosmiehet häipyneet, kuru voi liittyä koplaan Cooperin holvikeikan ajaksi! Kenes tehtävä operaatio on? Se on Slyin tällä kertaa. Ja nyt täältä. Rakettikengät ja hyppyhyökkäystaso kolmonen ja liitovarjo. Ei oo totta. Siis niinku, tässä on meillä nyt huippu gameplayn ainekset siis oikeesti. Hoho. Mikä toi oli? Mikä se oli? Mikä? Sä et ole vielä virallinen jäsen, mutta me tarvitaan sun apua pimeän maan naamion tuomiseksi. Hajaho. Tehtäväsi on tuhota hyrrakopteri tankkauksen aikana. Kiva kuulla, että se sopii. Hyrrakopterin sensori tosin pystyy aistimaan kuukivesi. Niin sä taisit viimeksi jäädä ansaan. Mene lähelle, että sut huomataan ja karkaa sitten kauemmas. Sun pitää ohjata vartijat sitä kohti ja hypätä pois ennen kuin se aistii sut. Kun ohjaat pari vartia sitä kohti, se hajoaa! Jos joku haluaa, että mä selitän ton glitchin seuraavassa videossa vaikka kommenttien, jos joku kommentoi, että selitän, että mikä tää ihme glitchi oli, jos jotkut ei tiedä sitä, niin mä kyllä selitän sen ilomielin. Se on pelin paras glitchi, siis oikeesti, minkä mä tossa just äsken näytin Slylla. Se on ihan paras, oikeesti. Ja se on hienoinkin kaikista. Nyt etetään ensin joku vartija, että me pääsis vähän nopeammin tonne. Kun se edellinen jätkä kuoli vain pois. Ja kolmiosta tähtäys kuntoon. Mahtavaa kuru! Vielä pari tuollaista iskua, niin hyrrakopteri on historiaa! Vartijoita. Kumpaa menee? Meni siihen, mä olisin kyllä lyönyt vetoa, että se olisi mennyt siihen lähempään, mutta ei sitten. Aha, niin kolmio, ei X. Halojata. Se vetelee viimeisiään! Ohjaa vielä yksi vartija sitä kohti! Ja sieltä tullo. Älä käänny vielä. Hyvä.
Ja sitten alkaa plot twistit tämän jälkeen. Katsokaa! Kuun henki nousee! Pitäkää naamiota tarkkaan silmällä. Se tarttuu varmasti syöttiin. Meillä on ongelma. Karmeliitta löysi viimein paikalle. What? Emme voi keskeyttää operaatiota. Meidän pitää vain vältellä häntä. Selvä. Suoritan välttely. Älä pelleile ja etsi sitä naamiota. Se on lähellä. Mä tunnen sen. Tää tuntuu vähän niinku out of left field. Niinku se englannin termi, että kun tää Karmelita vaan tulee paikalle tässä operaatiossa. Haida, huomioida. Mä tulen, mestari! Näetkö sä sitä? Onko naamio siellä? Sly, näetkö sä mitään? Mä en erota täältä. Siirryn lähemmäksi. Sitten alkaa operaatiomusiikki. Cooper, arvasin, että olet täällä. Karmelita, sulla on jotain kasvoillasi. Tyttöjen ulkonäöllä ei saa pilata. Sietäisit saada selkääsi! No se ei ole ihanaa. Sly ei tainnut suorittaa välttelyä tässä tilanteessa. Bentley, mä tarvin vähän apua. Mitä jos ampuisit Karmelargaan pari unitikkaa? Sitten irrotamme naamion. Huolimatta siitä, että Karmelitalla on nyt tuo naamio kasvoillaan, niin se tähtää kyllä noita sen kutejaan ihan yhtä huonosti kuin aikaisemminkin. No. Tää on loistavaa. Eipä se olekaan, se kyllä päässyt. Meni ohi vähän. Muistelee jotain niitä hetkiä, milloin mä oon saanut tän Karmelitan kiinni niin kuin melkein yköiseltä. Mutta ei käynyt tuuri. No. Nyt se on näette ihme takana tuolla noin. No niin. Hyvä. Viimeinkin! Tikat alkavat tehota! Slain ilme. Tai eivät. Mun tikkojen kemikaalit taitavat tehostaa naamion vaikutusta ja tekevät hänestä isomman! Tää on niinku epic fail. Wow, sä et puhunut palturia. Hänestä tulee valtava. Suunnatkaa äkkiä rekkaan. Meidän pitää kasvattaa välimatkaa häneen. Hän saattaa kutistua ajan mittaan. Okay. Ei toi nyt ihan taidossa sama otos olla kuin siinä iso rekka tehtävässä. En nyt taas muistanut yhtään. Ei hyvä! Hän taisi löytää auton täynnä dynamiittia! Mä ohjaan voimaa auton superkoura 10 000! Pidä sillä räjähteet kaukana autostamme! Tai ehkä voit heittää niillä häntä! Se voisi hidastaa häntä! Muistutan sitten, että tämä on tämän jakson boss battle. Siis oikein niinku definitive boss battle. Ja joo, mun täytyy kyllä tunnustaa, että tää on huomattavasti vaikeampi kuin mitä toi se kynsitehtävässä, niin mikään mitä siinä oli, koska nää vähän poukkoilee ja pomppii aika mielenkiintoisesti nää tynnäripullot, jos näin. Nyt kun noi ei aina edes välttämättä osus, riippuen siitä, että missä asennossa Karmelita on suhteessa tähän rekkaan. Tai siis Karmeladka. Yksi vielä. Ai, mennä, ei osunut. Se kasvaa vaan. Nyt mennään tosi hitaasti. Hän on liian iso! Emme pääse häntä karkuun! Havinuna! Kauheaa! Me tarvitaan uusi suunnitelma nopeasti! Voima ei tehoa! Aika pysähtyä ja hoitaa oikea ongelma. Repiä pimeän maan naamio irti ja ehkä hän palautuu siksi Karmeliitaksi, jota me rakastamme.
Rakasta yksinäsi. Okei, unohda. Mutta naamio pitää irrottaa. Meidän pitää päästä tuonne ylös. Sä oot kiipiä ja oot varmasti aina halunnut hänen lähelleen. Lähemmäksi ei voi päästäkään kuin kiipeämään kengän nauhoja. Ei hullumpi idea. Kyllä on. Hullu. Onko parempaa? Niin, mutta me tarvitaan jättirobottia. Pyrin psykoosit. Sori, meidän pitää kokeilla kengän nauhoja. Tämä oli taas aika hyvä. Hyvää dialogia. Ja sitten rakettikengillä kimppuu. Varo! Karmelitan joukot ovat tulossa! Joilla on vielä huonompi sihti kuin Slylla. Eikö siis Karmelitalla. Jokainen puoli on näköjään kiinni yhdellä koukulla. Jos sä raikut niistä, hän nutkaisee sut pois ja koukku irtoaa! Joskus käy niin epäonnisesti, että se oikeesti... tuo... noi vartijat osuu suhun. Se on niinku tosi epätodennäköistä. Ja jakso suoritettu seuraavalla ympyrän painalluksella. Selvisin vielä. Ja se oli siinä. Karmeliitta makasi ääneti, tajuttomana, avuttomana aavikolla. Herrasmiehinä me vahdittiin häntä läpi koko yön. Hänen kameransa osoittautui kivaksi viihdykkeeksi, ja me otettiin kuvia, jotta hän ei palaisi kotiin tyhjin käsin. Aamu koitti, ja maisema avautui eteemme. Se oli kaunis, tyhjänä kaivosmiehistä, jotka olivat kaivautuneet tähän pyhään paikkaan. Se hetki särkyi, kun Karmeliita tuli tajuihinsa ja me päätettiin ottaa ritolat. Paitsi tällä kertaa jokin oli toisin. Ensimmäistä kertaa Cooperin koplan historian aikana kokomme kasvoi, eikä kopla olisi enää ikinä entisensä. Joten siinä oli jakso Jyrinää Australiassa. Jakson päätteeksi pelin parhaat tehostimet käytännössä ostettiin mun mielestä. Ja seuraavassa videossa vuorossa on Taivaan valtiat matkaamme Hollantiin. Ja tässä jaksossa meni aikaa 1.11. Ja nyt tässä tulee nää Australian musiikit taas tähän päävalikkomenumusiikkiin mukaan. Mutta siis semmoista tällä kertaa. Silloin jatketaan jakso kolmosen voimin. Tää video tulee niin nopeasti ulos tästä nauhoituksesta, että on ihan mahdollista, että jos jotkut kommentoi nopeasti, niin ne kommentit ja palaute tästä videosta siirtyy myös jo tuohon Taivaan valtiat jakso kolmos videoon. Elikkä antakaa palautetta tästä videosta taas vaihteeksi. Tässä nyt meni tosi kauan, että mä saitan jakso kakkosen taas ulos, koska mulla oli vähän muuta tekemistä, en mä ehtinyt nauhoittaa vaan yhtäkkiä 1.5 tuntia putkeen slaita kommentaarion kanssa, jotenka tästä nyt meni aikaa, mutta uskokaa pois. Jos mä oon jotain luvannut, että mä teen jonkun sarjan, niin se melkein aina pitää paikkansa. Varsinkin nykyään. Ei ehkä vielä ihan 14, silloin mä muistan vielä, että tuli vähän petettyä yksi lupaus yhden top 15 sarjan suhteen, mutta se oli kyllä farssi, joten ei muistella sitä ei sen enempää. Että semmoista. Näkemiin tältä erää. Ja loppas.